Nyt olisi infonäyttöasiaa tarjolla. Esittelen tässä pari vaihtoehtoista tapaa, mihinkä infonäyttöjä voidaan käyttää. Perinteisesti näytöt on suunniteltu niin, että siellä on tämmöistä vaihtuvaa sisältöä, mitä siellä esitetään. Mutta nyt näytän tämmöistä ratkaisua, missä näyttöä käytetään tämmöiseen kosketukselliseen käyttöön. Eli tässä on esimerkkinä nyt tämmöinen 32-tuumainen näyttö, ja se on tämmöiselle sopivan korkuiselle jalustalle laitettu, joka soveltuu hyvin tämmöiseen selauskäyttöön. Ja tässä on idea sillä tavalla, että normaali sisältö voi pyöriä tässä niin kuin ihan missä tahansa näytöllä, mutta silloin kun halutaan tämmöistä opastuksellisuutta kautta kosketuksellista käyttöä, niin voidaan mennä selaamaan sitä näyttöä tästä kosketuspainikkeelta, jolloin se näyttö siirtyy tämmöiseen kosketustilaan. Ja tässä esimerkkinä on nyt tämmöinen matkailuratkaisu, eli täällä on nyt tehty navigointipainikkeet, jolloin voidaan suoraan mennä tästä näytöltä selaamaan aivan samalla tavalla nettisisältöä niin kuin mistä tahansa. Eli päästään tästä selaamaan näitä tietoja. Ja tietenkin käyttötarkoituksen mukaan niin tänne voidaan luoda niitä haluttuja hakuja, mitä tästä halutaan selata. Ja idea on tässä se, että tässä on sitten hallinnassa rajoitettu, että mihinkä sivustoon tämä pääsy on tästä navigoinnista. Ja ratkaisu on sitten niin kuin toteutettu tässä tämmöisellä mobiilinetillä, eli tämmöisen näytön voi liittää normaali langattomaan verkkoon, mutta yleensä tämmöiset opastusnäytöt tulee tämmöiseen julkiseen tilaan, niin silloin se voidaan laittaa tämmöisen langattoman netin kautta kiinni. Ja luonnollisesti nämä ratkaisut on etähallittavia, eli päästään hallinnasta myös seuraamaan, että näytöt pysyy verkossa ja hommat toimii. Ja näitä ratkaisuja saa Office Prolta.